Lähdetään 5 yön vaellukselle ja sulla on pelkkää mässä sunkaan. Ei mitään. Narvi. Nyt ollaan Narviikissa. Pizzalla. No niin, nyt on tosiaan 3. yö täällä Norjassa. Ollaan nyt semmosen Senja-vuoren lähellä, ainakin jos mä oikein muistelisin. 3. yö sujunut ihan smoothisti. En oo nukkunut silmäystäkään, koska meikän telttaan tuli reikä tai riippumattoa. Tässä tänne on tullut ihan vitusti sääskiä, joten mun on ollut mahdoton nukkua. Lisäksi auringonlousu alkoi silloin kun mä aloin nukkua, joten en tiedä. Mä vaan pyörinyt tässä koko yö. Just tein itelle puuroa, keitin kahvit, kävin poimiin vähän hilloja tuolta vuoren rinteiltä. Nyt mä otan chillisti ja ootan, että jätkät heräilee tossa. Jussi, Sulo ja Evertti vielä nukkuu. Tänään on suunnitteilla lähteä vaeltaa, saa nähdä miten menee, koska nukkunut niin vähän se, miten paikat kestää, mutta lähdetään testaa. Tästä alkaa 3. yö Norjassa. Tosiaan me lähdettiin tänne Norjaan perjantaina joskus 5 aikaa Ylivieskasta. Meidän piti pysähtyä Pyhäjoella, Raahessa ja Oulussa kerran. Ja me pysähtyttiin niin tiheen väliajo, että meidän ajomatka kesti varmasti jonkun. Olehtelisinko, että 12 tuntia. Tultiin Kilpisjärvelle, nukuttiin sillä Yöjärven rannalla. Yö meni ihan hyvin, aika lyhyillä yöunilla silloinkin, mutta siitä starttasi hyvää päivällä. Me lähdettiin aika aikaisin sitten kanjonille, ylitettiin Norjan rajaa, käytiin hakemaan vähän ruokaa, mentiin kahtoon kanjonia ja sitten lähdettiin siitä suoraan Tromssaan. Tromssassa me syötiin sitten retkikeittimellä safkat siellä keskustassa ja käytiin kattoon pari local baaria. Sillä oli ihan ok meiningit ja sitten me päätettiin illalla lähteä matkustaa sommaroita kohti ja sittenhän me päästiin. Ensin oli ihan mahdoton löytää puita, mutta sitten niitä löytyi. Kiivettiin semmosen vuoreen harjanteelle ja mentiin sinne yöksi. Toinen yö reissun päällä oli tosi chilli, ei mitään ongelmia. Nukuin varmaan 10 tuntia. Aamulla syötiin safkat ja käytiin vähän peseytymässä ja uimassa mereessä ja me chillattiin paskaksi. Me lähdettiin illalla tänne kohti tää Senjaa. Tultiin semmosella lautalla, mihin pääsi autolla. Maksoi 25 € about, joku puolen tunnin matka ja tultiin tänne vuorelle yöksi. Tänään meillä olisi tarkoitus lähteä vaeltaa. Saa vielä nähdä mitä jätkät on mieltä. Tarkoitus olla yli viikko täällä Norjassa ja mennä tästä Senjalta sitten vaellusretken jälkeen Lofoteille. Oikeastaan suuri aika menee varmaan sitten Lofoteilla chillatessa. Mitäköhän me siellä keksitään, ei vielä mitään hajua, mutta reissu on lähtenyt ihan älyttömän hyvin käyntiin. Ja mikä voisi oikeasti olla lepposempaa kuin tappaa sääskiä ja makkalan makkuupussissa tietämättä edes paljon kello on, koska puhelimessa ei ole akkua. Siis ei niinku ressiä yhtään mistään. Mä voisin tulla tänne joka kesä oikeesti. Koitetaan jätkien kanssa semmonen perinne, että tullaan aina tänne. Tosiaan nyt kivuutan tämmöstä mäeharjannetta alaspäin ja lähdetään kohti seuraavia juttuja. En tiedä lähdetäänkö kohti Lofotea jo tänään, mutta vaeltamaan me ei ainakaan varmaan lähetä. Se on maanantai. Tultiin käymään kaupassa tämmössä pienessä kylässä nimeltä Fjordgård. Ei mitään hajua mitä on plääneissä, mutta pitäisikö meidän suunnitella jotain pläänin tynkää tässä? Mä mietin, että lähdetäänkö me käymään siinä isommassa kaupungissa sinne Lofoteille päin. Vai tehdäänkö joku vaellus? No Vale sanoi, että se ei jakso välttämättä, kun sen ei nukkunut kauheasti viime yönä. Jep. Se vaan höpötteli sinne kameralle koko ajan. Se ehkä on nukkunut tunnin 2 maks, niin mä veikkaan, että meillä on aikaa. Jep. Meillä on aikaa. Mutta en tiedä. Täällä on uskomattomat maisemat. Ja ihan pirun hyvä keli. Täällä on oikeesti kuuma. Vittu sortseilla ja teepäälläkin tulee mielirepiäinen pois.
Vaikka tää näyttää viileältä, vittu täällä on vitun lämmin. Niinku vittu bornikin saatana polttelee. Vaikka tää on kylmä. En tiedä, mä oon ainakin ihan avoimena kaikelle. Mutta ois kyllä siisti valluttaa joku vuori. Se vois kyllä olla. Pornhub. Jep, ehdottomasti. Aina pitää olla päällä. Siis ei ole mitään muutakaan mässä. Ei tietenkään mitään. Mulla oli visio tämän päivän ruualle. Takosöljyssä, jonka väliin pepperoni. Ei saa kyllä tuo. Pelkkää mässyä, ihan oikeesti. Ei syö vuororynnäs pelkkää mässyä. Mulla on vittu 10 pussia nuudeleita ja vitu sit tonni. Lähdetään 5 yön vaellukselle ja sulla on pelkkää mässyä mukaan. Mulla on nuudeleitakin vituusta ja tonnikalla. Ja valmisruoki. Tää kyllä käy sillä suihkussa ensimmäistä, ei sitä mihin. Vittu mitkä emme. Välitankkaus hoidettu. Päästiin käymään suihkussa. Päästiin käymään tämmösä turistikahaavilassa. Sulo osti pari bissejä ja me syötiin eväät. Päästiin vihdoin kauppaan. Tämmösellä kaarangalla ollaan liikkeellä. Hei jätkät! Nyt lähetään kohti Lohovuotte. Niin lähettäkin arvaa mitään. No. Mun vaatelaukko on levinnyt tonne peräkotiin. Mulla puuttuu puolet tavaarasta mun laukusta. Oikeesti. Joo. Missä näitä varsittaa on? Siellä pohoilla. Siellä on aika paljon muutakin. Ei tiedättekö mitä voitais tehdä? No. No niin. Kaikki tavarat ulos autosta ja organisoin kunnolla. Ok. Sittenkö me parkkeillaan kunnolla? Tehdään nyt, me ollaan parkkeilla. Ja seuraava määränpää on... Ei vitunkaan hajuu. Lähdetään ajamaan kohti Lofoottea ja meikä on autoratissa nyt ensimmäisenä. Jonnekin Lofooteen päin. Hei. No missä? Kävikö joku tämmösen vesiikaniisteri? Joo. Eiks mä Misä? osaa mukaan ajaa perkele? Sä te kävitte täyttämässä. Tuossa sisällä. Voisin käyttää tän mun vesipullo. Käyttää. Juokse. No mutta ei sun kyllä tarvi sitä nyt täyttää. Tätä tarvii. Ei tarvi nyt, lähdetään liikkuu. No niin, nyt meillä on pläänikin selvänä. Lähdetään Narvikkiin syömään burgereita. Ai saakeli. 180 kilometriä ees. Jep. Palkkapäivän burgerit. Täysin ansaittu. Täysin ansaittu. Mitä? Mä venyttelee kuule semmonen. Uskomattoman kylmää vei. Onko? Hyi saakeli. No niin, lähteekö leipä? Eipä lähteli. Lähti yksi leipä. Ollaan mehtästämässä ruokaravintolla ja se nyt löytyikin heti. Sit. Oh yeah. Yeah! Vatsat täytä. Jees, eli nyt ollaan pizzalla jossakin Raflassa. Täällä mikä Navakiri tää paikan nimi on? Peppes pizza. Eikö tää kaupungin? Ei mitään. Narvik. Nyt ollaan Narvikissa pizzalla. Mitä Evertti tilas? Tällainen pepperonipizza. Glutteen. Meikä tilas kans pepperonipizza ja yhden koroon. Sulo tilas Meat Feastin. Ja sitten Loot. Mä tilasin mozzarella kinkkupizza ja kokiksi. No saa kyllä suuta. Tästä suomalaisen majoneesi. You pay together? Yeah, the rest then. Yes. 562.
Ai jos kyllä totta. Paljon se maksaa? Kenen tää on? Löydettiin ihan unbelievable mesta. Huhhuh. No niin, nyt ollaan meidän 4. spotilla Norjassa. Ollaan just tultu tämmöiselle aivan mahtavalle spotille, missä on tämmönen valumisvedestä muodostunut järvi ja täällä on puroa ja nuotiopaikkoja. Tää oli tosi lähellä Narvikin kaupunkia, me käytiin sillä pizzalla ja päätettiin lähteä ehtiin seuraavaan yöpaikkaan ja löydettiinkin aika nopsasti seuraava yöpymispaikka. Siinä on Sulo, siinä on Evertti ja Jussi. Musta tuntuu, että mun käsi palla. Oli ihan varma, että se tulee esiin. Notski hommi. Jep. Mä kävin äsken uimassa jotenkin random norjalaisten äijien kanssa. Lauantai-aamuna kun mä söin puuron tai sunnuntai-aamuna, niin se maistui ihan myrkyllä. Ihan vituusin norjalaisia äijä.